Kun sinua kuuntelee, niin ne ei kun satuta kuulijaa, koska sä laulat heleällä äänellä. Sä et pistä tikarilla, vaikka sä puhut tärkeistä asioista ja koskettavista. Kiitos. Kiitos. Olipa hienosti sanottu, Katri. Kyllä, joskus onnistuu. Mutta muistelen, että sä sanoit keväällä, että sä olit toivonut, että minä laulaisin tämän seuraavan laulun. Mä todella toivoin sitä, mutta mä en ole tietenkään varma, että uskallat sä laulaa sitä. Ja mä olin niin onnellinen, kun mä kuulin, että sä silloin uskallat. Kun mä kuulin radiosta sen sinun laulamanasi, ja sitten mä sain mahdollisuuden laulaa, niin mä ajattelin, että okei, tähän on ihan selvästi semmoisen naisen tarina, joka minäkin voisin olla, jos elämä olisi mennyt sillä lailla. Herään vieraassa talossa ja mietin, miten vaikeaa ois kertoa tuolle nukkuvalle miehelle, että olen naimisissa. Ja miten vaikea ois selittää, kuinka liitto laimenee. Saman miehen lakanoissa naisen teneviin odotin. Sen löytävän sun halusin. Ja mä mietin, kuinka mä ratsastin, kuinka autossa jo liikkuvassa sua halusin. Otin tietoisen riskin, kun haipaakin olin vanha nainen. Seison portilla kauan ja kuulen, kuinka koira läksyttää. Ei naapuri tehnyt lumitöitä eilenkään, vaikka juuri niin sovittiin. Sut jätin nukkumaan nätisti, enkä tahdo enää. Haira, olin